pikkuhiljaa lähestymässä myrskyä. Me lähdettiin tuolta Ahvenanmaan eteläpuolelta ja nyt me yljetään koko Suomen lahti. Me päästään vähän tuonne niin kuin Viron rannikon suojaan, koska siellä on luvattu kyllä tosi kovaa etelän puolesta tuulta, niin saadaan vähän suojaa sitten tuosta rannikosta ja samalla tuulikulmaa paremmaksi tuonne Kotkan majakalle. Noin! Se on siinä. Alkaa jo. Keli näyttää tämmöseltä vähän tuuliselta ja ainakin tää sataa aika reippaasti. Mä lähden nyt laittelemaan noita pikkujuttuja tässä veneessä kuntoon. Semmosia, mitä valmistelen silloin, kun tulee kovaa keliä. Menen laittamaan niin kun noita spinnupuomeja vähän paremmin kiinni tonne kaiteisiin ynnä muuta. Mä varmistan myös ankkurin, että se ei pääse tipahtamaan kovassa merenkäynnissä ja kaikkea tällaista. Niin mä lähden niitä nyt vähän puuhailemaan tässä ja Esa laittaa ruokaa tuolla alhaalla. Aletaan tankkaa myös itseämme kondikseen. Ja mä varmistan ton näin. Tällaisella sokalla, ettei pääse auki. Samalla mä laitan tän toisen spinnupuomin paremmin kiinni. Tuolla autopilotti hoitaa ohjaamisen ja täällä ollaan kannella tekemässä töitä. Kyllä se on ensiarvoisen tärkeä pienellä miehistöllä, kun mennään, että on hyvä autopilotti. Välillä pitää vähän kurkkia eteenpäin, ettei tule laivoja. Nyt pysyy. Sitten kun näitä alkaa tekemään näitä valmisteluhommia, niin se rauhoittaa sitä niin kuin omaakin mieltä. Vaikka on tulossa niin kuin kovaakin tulta ja aalloppuu. Se kannattaa tehdä hyvissä ajoin. Katsoa, että kaikki on kunnossa. Koska kaikki, mikä niin kuin voi hajota veneestä, niin se hajoaa kyllä myrskyn aikana. Että ne on luvannut tosissaan sen 18 ja puskat menee helposti 22-23. Ja se meren voima on aivan uskomaton. Sitten kun tuulee kovaa. Niin, siis mullahan on siis 3 reiviä tässä isopurjeessa ja nyt se tulee todella tarpeen. Ja pitää sanoa, että monta kertaa se kolmaskin reivi, vaikka se on todella pieni pala tuolla purjettajana ylhäällä, niin sekin on liikaa. Ja se voi olla nyt just tässä myräkässä, että se on liikaa. Viron rannikko parinkymmenen mailin päässä tuossa oikealla ja nyt alkoi satamaan ihan kunnolla. Näyttää päältä. Mun vahtivuoro oli tässä. Mä lähden sisälle huilaamaan. Keli ei ole vielä hirveän kova. Mutta varmaan tuossa aamun tunteena sitten alkaa 7-8 pintaa tää kovempi keli. Loppu ruorivuoro. Esa lähti hoitamaan ruorimiehen tehtämiä. Tuulee aika kovaa. Tää puhaltaa semmonen 15-16 metriä sekunnissa. Ja tää alkoi puhaltaa tuolla puolen yön jälkeen. Ja koko ajan nyt sitten voimistuen, että se varmaan nousee sinne 18 tässä vielä aamupäivän aikana. Nehän lupaski semmoista noin 5 metrin aallokkovaroitusta tälle alueelle. Meillä on siis suunta tonne Kotkan majakalle ja meillä on koko ajan tietenkin lukot kiinni. Mä lähden ottamaan pari näkkileipää, jotakin levitettä siihen päälle, mehua, et jaksaa seuraavat 12 tuntia. Hyvä, se on siinä. Siinä on meidän enua tällä hetkellä.
ei paljon ole. Nyt vene on piissä ja tilanne on rauhoittunut. Täällä on todella raju aallokko tällä hetkellä. Ja vene meni kolmas reivillä ja pienellä jenualla niin 8-9. Ja meillä on tonne Kotkan majakalle niin tänne 50 mailia matkaa, mutta me on pakko jarruttaa tilannetta, koska muuten me ollaan siellä liian aikaisin. Me ei päästä niinku sieltä mihinkään. Kun meillä on kumminkin jatkettava matkaa, kun meillä ei vielä 2700 mailia täynnä. Show. Ulkona tuulee 20 metriä ja tää sisällä on kuin ei olisi mitään. Tulee myrskyruokaa. Tuulispää, tuulispää. Meri palatti Helsinki. Oh, 20 metriä sekunnissa tuulta. Tässä syödään turmattia. Ihan rauhassa. Tää pii on kyllä makea systeemi. Vene on edelleen piissä. Tää pysyy hyvin paikalla tässä, vaikka ympärillä möyryää. Nyt jäädään vähän pohtimaan, että kun me ei voida niin kovaa mennä eteenpäin, että pitääkö meidän jäädä tähän vähän pidemmäksi aikaa, että vaikka semmonen muutama tunti, maksimi 5-6 tuntia, niin oltais tässä. Ja tää menee vähän niin kuin oikeaan suuntaankin, joka tää vene tässä nyt. Aletaan irtautumaan piistä, ollaan semmonen kohta 30 mailia ajelehdittu hallitusti tämmöisellä systeemillä. Ja nyt me aletaan suuntaamaan kohti Kotkan majakkaa. Keli on todella kova vielä edelleen. Nyt me jatketaan matkaa.
muuttuu. Vaikka vielä tuulee kovaa, mutta aurinko tekee aika ihmeitä tässä. On ihan hyvä tunnelma. Oi oi oi, joo, ei haittaa, vaikka vähän vesi lentää sillä Katkan majakkassa siellä. Keltamusta majakka pötköttää ja se on meidän viimeinen kääntöpiste nyt sitten Atlantin yli Itämerellä -hankkeessa. Meillä meni siihen noin 2510 mailia, kun me tähän pisteeseen päästiin. Eli nyt on kierretty Kiilin majakka, Kemin majakka ja Kotkan majakka. Aha, no niin, siihen tuli vielä lopuksi pieni kaste päälle. Tosin meillä ei ole vielä kaikki mailit täynnä, eli 200 mailia on vielä tehtävänä. Me jatketaan matkaa kohti Helsinkiä.